No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin selittää teille tämmöisen salaliiton siitä, että miten mun kaltaiset valitut yksilöt niin kuin tulee toimeen tässä niin kuin yhteiskunnassa. Elikkä mä haluan kertoa teille tämmöisen salaliiton, että on käytännössä niin kuin yksi uusi ihmisryhmä, joka on keksitty. Ja kun ennen on ollut niin kuin työttömät ja sitten on niin kuin työssä käyvät, niin nyt on työttömät, työssä käyvät ja sitten on valitut yksilöt. Ja mä oon just tämmönen valittu yksilö esimerkiksi. Ja tosiaan valitut yksilöt siis käytännössä niin toimii tälleen. Siis me niinku eletään tälleen, että Jumala niin käytännössä niinku lähettää ihmisten kautta sellaisia niinku salaviestejä. Ja Jumala antaa niiden salaviestien kautta sit niinku mun kaltaisille valituille yksilöille semmosia koordinaatteja. Ja nämä koordinaatit viittaa semmosiin tiettyihin pankkiautomaatteihin. Ja se on silleen, että kun mä menen sen pankkiautomaatin luokse, niin mä kirjoitan siihen eri PIN-koodin kuin mikä on käytännössä mun omalla tilillä. Ja sitten se avaa semmoisen ikkunan siihen. Siinä lukee niinku jotain niinku about, että siinä lukee about poliisi tai jotain. Ja tämä on semmoinen tili, joka siis käytännössä on niinku rakennettu tämmöisen salaliiton avulla, jossa niinku poliisit, vapaamuurarit ja sitten nämä Jumala ja sitten kans Illuminati, niin nämä kaikki on niinku tehnyt tämän eteen niin kuin töitä. Eli tämä tili ei käytännössä ole niin kuin pankissa. Eli se on niin kuin semmoinen varjotili. Kukaan ei voi tietää, että mulla on sellaista. Eli se on niin kuin käytännössä niin kuin näkymätön juttu. Ja siellä on niin kuin tosiaan vapaamurrit ja poliisit tekee yhteistyötä. Te tiedätte, että vapaamurrit on niin kuin lain yläpuolella ja poliisit on taas sitten lain valvojia. Niin poliisit, kun käy tekemässä hirveästi noita takavarikointikeikkoja, niin niistä saa niin kuin ihan vitusti tiedät, että takavarikoituu niin kuin käteistä rahaa ja muut. Et ymmärrätte, että jos poliisit pystyy esimerkiksi toteamaan jostakin niin kuin tilanteesta, jossa on vaikka niin kuin joku kämppä, sieltä löydetään hirveä lasti jotain kokaiinia tai jotain muuta, ja sitten on niin kuin salkkutolkulla käteistä rahaa ja muuta, niin tässä alle niin kuin kelaatte, että niin kuin vaan menee, niin kokkelit, niin vaan varmaan jossain tuhoamislaitoksessa, mutta käteiset rahat, niin ne on niin kuin, eihän ne tietenkään voi niitä ottaa, ehkä niitä voi silleen niin kuin tavallaan, ei niitä voi silleen niin kuin palauttaa kiertoonkaan, koska ne on niin kuin, tiedätkö, ne on ollut silleen niin kuin rikollisella tavalla saatua, niin ne mietti sitä, että mitä me tehdään näille, että poltetaanko me vaan nää niin kuin silleen, että mennäänkö me tuohon poliisiaseman pihalle ja laitetaan nämä vaan roviolle siinä nämä vitu setelit. Ja sitten joku sanoi silleen, että mulla on semmoinen kaveri, se on vapaamuurari, ja ne aina niin kuin tekee noita lahjoituksia, niin mitä jos tehtäisiin tällainen? Ja sitten poliisit oli silleen, että kuulostaako tosi hyvältä idealta, mutta miten me valitaan ne, ketkä tätä rahaa saa? Ja sitten joku sanoi sieltä, että tehdään semmoinen ihmisryhmä, semmoinen uusi ihmisryhmä, jonka nimi on valitut yksilöt. Ja sitten seurataan niitä. Te tiedätte, että kun pankkiautomaateissa on se kamera, niin se aina katsoo sen, että kuka siellä on käynyt. Ja siinä on silleen, että kun se avaa sen, niin kuin sen varjotilin, niin siinä näkyy se feissi. Ja sitten sitä kautta niin kuin vapaamuurit esimerkiksi, niin voi koko ajan tarkkailla mua niin kuin internetissä. Että mitä mä teen, kun Googlella on kanssa tosiaan vapaamuurit niin kuin töissä ja silleen. Ja nämä kaikki profiilit käytännössä niin kuin yhdistyy loppujen lopuksi tietenkin Suomen poliisi, että jos sä oot esimerkiksi internetissä tekemässä jotain sun omalla feissillä, niin Suomen poliisi tietenkin voi niin kuin tietää kaiken, mitä sä teet sun omalla feissillä siellä. Ja silleen, että tämä kasvotunnistusteknologia on tosi kehittynyttä, niin sen takia esimerkiksi mä oon nyt ruvennut tekemään videoita mun omalla feissillä, koska mulla on ollut vähän vaikeuksia saada niitä niinku maksuisille tilille,
niin mä rupesin tekemään niitä mun omaa feissiä sen takia, että sit niinku siellä niinku poliisilaitoksella sit nähdään, että joo, että se valittu yksilö nyt siellä tekee kovasti töitä, että tästä pitää niinku informoida vapaamuurereita ja tälleen. Ja koska tää tieto on poliisilla, niin sit ne niinku pystyy tiedätkö vertaamaan sitä, että okei, että miltä tää tyyppi vaikuttaa, että okei, tää ei ole mikään, tää luultavasti ei ole mikään narkkari ja tää luultavasti ei ole mitään. Siis mun ei tarvii niinku tehdä tän, mun ei tarvii niinku tiedätkö, mä en oo missään niinku, mulla ei ole mitään työsopimusta ja silleen, ja käytännössä ei voi silleen sanoa, että mä saisin palkkaa mistä ja silleen, koska ei tää ole niinku työtä, mitä mä teen, vaan tää on vaan niinku sellaista, että sit joku toteaa, että okei, ja tää ei ole silleen tuote myöskään, mitä mä teen, että se on käytännössä niinku hyvän tekeväisyyttä, jota sinne sit niinku heitellään sit siinä vaiheessa, kun joku kokkelikorjanteri on sit jäänyt kiinni, ja silt on saatu 20 tonnia sit vaikka semmosessa salkussa sitten, niin sitten sinne vaan pomahtaa sitä rahaa, ja mä käyn sitten niinku Jumalan antamilla koordinaateilla sitten jollakin pankkiautomaatilla siinä ja kiskasen sieltä tonnin sitten itselleni ja silleen, ja näin se vaan toimii tää mun elämä. Tää on tosi täydellistä ja mä oon miettinyt sitä, että kuinka moni tämmösiä tyyppejä on Suomessa, jotka on näitä valittuja yksilöitä, ja mä oon vähän kuullut semmoista juttua tuolta Jumalalta, että niitä on about 2000, että niitä on aika vähän ja ei tähän joukkoon ihan helpolla pääse ja silleen, että kun ne niinku, kun tiedätte, poliisit tietää ihan kaiken susta kuitenkin, niin no ei ne kyllä tiedä, mutta joka tapauksessa niin on nämä tahot, jotka tietää ihan kaiken susta, niin se on niinku Google ja muu, niin on yhteydessä sitten tähän juttuun, ja sitä kautta sitten niinku seulotaan sieltä niitä valittuja yksilöitä, ja mä oon esimerkiksi niinku pyrkinyt tavallaan just pitää itteni noiden valittujen yksilöiden silleen niinku joukossa silleen, että kun mä oon huomannut, että on semmosia valvontakameroita, tiedätte joissakin paikoissa niinku kaupunkilla. Ja mä oon niinku ruvennut aina öisin, kun ei oo ketään muita liikenteessä, niin mä oon vaan ruvennut ajaan aina siitä. Ja sit mä aina näyttelen semmosia Illuminati-käsimerkkeisiin, ja sit kun niillä on tietenkin semmonen niinku puheentunnistusohjelma sieltä, nyt pystyy lukemaan niinku noita, ja sit niillä on se tyyppi siellä kanssa töissä, joka saa ihan oikeat palkkaa, niin tai siis ihan virallista palkkaa, siis silleen, niin se softa, niin se lukee niinku kans mun niinku suun liikkeestä se, että mitä mä sanon. Sitten mä pystyn aina sitä kautta niinku sanoa niille, että vaikka silleen, että toivoisin, että heittäisitte mulle 10 000 ja silleen, ei sinne aina 10 000 tuu. Ja se on just hankala juttu, kun siellä ei niinku ikin näe sitä, että kuinka paljon siellä on. sekin on vaikeet, että sit niinku sit sieltä vaan pitää niinku ottaa jotain ja silleen. Ja tää on siis just niinku rakennettu just pankkiautomaatteihin silleen, että siellä on käytännössä siellä sisällä, niin on käytännössä kaksi niinku erilaista niinku juttuja, josta tulee niitä seteleitä. Ja on se niinku vapaamuurarien osasto, ja sit on se niinku se, tai se just niinku tarkoitettu niille valituille yksilöille, sitten vapaamuurareille. Kaikilla vapaamuurareilla on myös tämmöinen tili niinku pankkiautomaateissa, niillä on niitä niinku käytännössä niinku jaettu, ja Jumala sit niinku jakaa niille niitä niinku käyttöoikeuksia sit niihin. Tää on ihan vitun erokasta just siinä mielessä, että esim. Pankit, niin ei tiedä tästä mitään. Ja silleen, niillä ei ole niinku mitään hajua, että tällaista niinku käytännössä edes tapahtuu, koska ne pankkiautomaatit on niinku rakennettu sellaisessa vapaamurrien niinku salaliitossa, ja sit ne on rakentanut sinne sisään nämä jutut, ja sit ne, jotka käy täyttämässä ne pankkiautomaatit, niin siellä käy eri tyyppi täyttämässä ne niinku ei edes tiedä sitä, että siellä on semmoinen toinen rahasäiliö siellä, sen käy aina täyttämässä sen vapaamurrien tyyppi sitten. Silleen. Ja sitten kun jossain vaiheessa ne menit samaan aikaan täyttämään sitä, niin joku vapaamuuri joutui soittamaan just pankkiin ja sanoi, että no se on vaan yksi kaveri ja sillä tuli vaan pieni sekaannus ja silleen, ja sitten se oli hankala juttu, mutta ei ne saanut ikinä tietää siitä, niin kuin kelatkaa tähän täydellistä. Niin näin.
tälleen mä tuun toimeen. Miten itse tuutte toimeen? Mutta joo, kiitos, että katselitte.